Tervetuloa Maestro Markuksen säkkipillikouluun. Nyt kun soittimemme on hyvässä vireessä, niin on aika soittaa vähän eri ääniä tällä säkkipillillä. Galisialaisessa gaitassa on niin sanottu avoin sormitus, eli samaan tapaan kuin saksalaisella nokkahuilulla tai tinapillillä, niin nostamme täältä aina vain yhden sormen ylös ja asteikko menee ylöspäin. Lukuun ottamatta oktaavia. Tässä tapauksessa me lykkäämme 6 sormea takaisin aukoille ja nostamme peukalon ylös täältä. Ja sitten kun menemme asteikko alaspäin, niin samalla tavalla 1 sormi kerrallaan. Näin.